Ensimmäisen kerran kävin veden alla virtuaalisesti. Löysin sattumalta Suomen ympäristökeskuksen Velmu-tietokannan. Katselin sieltä tietoja pinnanalaisista kasveista ja sitten se olikin menoa. Laitesukelluskurssin jälkeen olen käynyt säännöllisesti tutkimassa kotimerta. Ja todellakin, miksi mennä merta edemmäs sukeltamaan? Ihan ensimmäiseksi hullaannuin meriluonnon monimuotoisuudesta, jonka alueellinen vaihtelu on käsittämätön. Pohjoisessa Perämeren lajisto koostuu pääosin makean veden lajeista. Sieltä löytyy paljon vesisammalia ja uhanalaisia harvinaisuuksia, kuten upossarpio. Muilla merialueilla rakkohaurun kellertävän ruskeat ilmarakot sekä pikkuhaurun kapeammat lehdet ovat onneksi edelleen tuttu näky etenkin rannikkoalueilla. Myös meriajokasniityt ovat mahtavia ja tärkeitä monien kalalajien poikasille. Kestävän kalastuksen myötä kalakannat voivat hyvin ja vesillä on mahdollista nähdä isoja saalistajiakin. Oma suosikkini on Itämeren ainoa kotoperäinen laji, Itämeren kampela, jonka kanta on runsastunut viime vuosina. Vaikka ilmastonmuutos on vähentänyt veden suolapitoisuutta, ovat suojelutoimet kuten kipsin levitys pelloille vähentäneet ravinnekuormitusta. Itämeri on muutoksessa, mutta ei enää kaikilta osin vain huonompaan suuntaan. Viime aikoina olen innostunut yhä enemmän Itämeren kulttuurihistoriasta ja suoritin meriarkeologikoulutuksen. Kylmän veden matala suolapitoisuus on mahdollistanut satojen hylkyjen säilymisen meressä aivan ainutlaatuisella tavalla. Kuinka huikeaa on päästä katsomaan vaikkapa 200-vuotiaasta kauppalaivaa, pohtia sen mahdollista lastia ja kulkureittiä pitkin suurruhtinaskunnan ajan rannikkoseutua. Tänään sukellusreissun tarkoituksena on dokumentoida vanha sotalaiva, josta ei kyllä ole kuin puolet jäljellä. Valokuvat ja mittatiedot vien Merimuseon tietokantaan. Sen jo tiedän, että tämä hylky on kuulunut Ruotsin laivastoon 1700-luvun lopulla. Ajatella, että rungon puuaineksesta voidaan päätellä jopa se, mistä puut ovat aikoinaan kaadettu.